voin sinulle syntymäpäiväkakun odottamaan jääkaappi. Menin itse mummulaan, mutta illalla nähdään sitten. Terveisin Alma. Kakkua. No maistetaan sitten kakkua, kun ei ole leijonaakaan saatana tarjolla. Tulee pakki sekaisin tuossa pakkeesta. Hyi vittu. Se on tullut varmaan kuin koirapirssistä ulos. Vittu, kyllä sä koiran paskaa löydät. Vittu. Niina, mitä mun pitäisi tällä paskalla tehdä? Ja se sulle paska kelpaa, niin kyllä mä sen kuule itsekin saa käytettyä kuule. Käytä paska, satanan paskaa. Ei jumalauta, Rantala! Mikä vittu sua vaivaa? Miksi vitussa sä et voi olla normaali satanan naapuri? Sä voit omassa kämpässäsi tehdä ihan mitä vittua sä haluat. Mutta jos tänne kämppään sun ei tarvinnut noita satanan pervuolutas tulla levittää. Meitä ei vittu kiinnosta montako kertaa sä oot tänään runkannut tai mihin sä oot mihin seinälle heittänyt mällit. Eikä sun satanan navettavierailut, eikä satanan vitu räkäpornot. Meitä ei kiinnosta! Just ei kiinnosta! Sun pitäis mennä hoitoon tai jotain, nyt psykiatrille. Siis, ootko sen ihan tosissaan sitä mieltä, että mä tarvitsisin jotain hoitoa mukaan? Joo! Jos teidän miestä mä en joudu hoitoon, niin... Kyllä minä on teki lähettää pian hoitoon. Mä pestän jamun pois!
olin mummolassa. Siellä oli kaikki niin ihan rauhallista. Me käytiin joulukirkossa ja rauhaa julistettiin. Mutta ei täällä. Täällä on taas joku hirveä verilöin ollut. Kato talkkari morjesta. Hei, sori tää verilöyly. Ymmärrät varmaan, jos mä sanoin, että mä yritin vähän selittää jätkillä asiaa. Onks tää sitä nepalista sitten? Joo, mä en saa vaan tietää, mitä tässä. Katso. Pekkuli. Rappas. Sulla on kuulemma synttärit. Ai joo. Pitäisikö mun niinku onnitella sua vai? Oh joo. Monet antaa lahjojakin, jotain partavettä tai koska. Ai lahjakin oikein pitäis herralle antaa. Vittu, onks sulla harmaata aavistusta, saatanan kusipäätä, miten paljon se ihmisiä vituttaa? Että sulla on synttärit ja muilla ei oo synttäreitä. Sä saat lahjoja ja muut ei saa lahjoja. Vittu, mä annan sulle nyt kunnon lahjat! Paljon ammattiauttajan apua. Joo, no kun kato noin kaverit sanoi mulle, että mun pitäisi vaikka tulla täällä poikki. Mielenkiintoista. Siis ystäväsi kehottivat sinua tulemaan vastaanotolle. Miksi luulet näin olevan? No, en mä oikein tiedä. Ne vaan sanoi, että mä kuulemma vähän niinku tälläin niinku Pepi. Mielenkiintoista. Mitä luulet, miksi he mahtavat noin ajatella? Ehkä mä oon tehnyt jotain tiettyjä asioita, mitä ei ehkä pitäisi tehdä. Kuten esimerkiksi se kerta, kun mä vetäisin kipeltä huustalla ja nuolasin sen peppureen. Taisin mä varmaan silloinkin vähän liian pitkälle mennä, kun jemmasin ripulista koiranpaskaa niiden hyllyn päälle. Mä lauhutin niitä kaikkien pornofilmien päälle lapsipornoa ja vihjasin vähän poliisillekin siitä asiaa. Mä painin 8-vuotiaista, mä painin 6-vuotiaista, mä painin 5-vuotiaista. Kun mä myin mustalaisille niiden kämpään, eikä niille kertonut sitten mitään. Persettä vittua, kyrpää paskaa. Eikä mä siellä kennelisäkään kyllä ihan rahan takia töissä ollut. Kuivaa, kosteta, märkää, lämmintä, karvatonta karvastaa, persettä. Siinä ne sitten aika lailla kukulaan on noin pahimmat oli. Mielenkiintoista. Vannoit, että tuo hirviö ei pääse tältä ikinä pois. Mut ja ennen kuin mä voisin testata hänen sitä minun uutta tekniikkaa, elektrofyysistä psykoterapiaa. Katso Pekkuli, tiedätkö mikä tää on? Tää on horoskooppi. Mä sain täältä mun keksiä sen. Se on se Albertti sieltä, joka Etelä-Ruotsissa nykyään. No kuitenkin, tällä kun kattelet ämmiä, niin heti näet horopisteet tuolla yläkirjassa. Mikä se on? Tälläkin kuulemma, kato. Se on siellä yläkulmassa lukee. Katot jotain ämmää, niin siellä lukee horopisteet.
Suudet Pekkuli, anteeksi. Mun pitää mennä käymään tuolla. Tämä porto, se äijä ei pääse koskaan sieltä pois. Iltaa tytöt. Viina maistoon vai? Kyllä se ei oo mun tiedä, että en mä viinaa juo. Se tuli tää Pekkuli, kun... Katotaan, kenen naama kestää valurauta. Pitäis lähteä, mulla on vähän bisneksiä. Sitten on vähän myöhässä jo. Ai, onks ne nää miljardin laivakaupat? Joo, joo, just niitä. Just niitä itse asiassa, mulla on tapa. Vähän myöhässä. Mut hei, jos sä antaisit mulle sun numeron, niin mä voin soittaa sulle sitten myöhemmin vaikka. Joo, joo, se varmaan käy ihan hyvin. Hei, jos mä... Soitan nyt sun puhelimeen, niin sä saat mun numeron siinä samalla sitten. No en mä tiedä, soitan myöhemminkin sitten tässä mitään häntä. Aika veitikoista. Terve! Mitä sä oisit jolla? Kipe, mihin sä oot menossa?
Asiahan on nyt niin, Rantala, että sinun kalloosi on sijoitettu mikropiiri. Mikropiirin tehtävänä on elektronisterapisesti ehkäistä epäsosiaalisia käyttäytymismalleja. Eli suomeksi sanottuna, jos ajattelet jotain pervoa, niin laite antaa sähköiskun aivoihin. On aika suorittaa testi. Katsotaan näitä kuvia. Hyvä, seuraava kuva. Meidän testi taisi mennä täydellisesti pieleen, tai tuo henkilö on ihan sekaisin. Joka tapauksessa meillä ei ole varaa huonoon julkisuuteen. Laita Rantalan taskuun pari kymppiä ja lähetä se takaoven kautta ulos. Selvä. Ja me ei sitten olla kuultukaan koko jätkästä mitään. Supea. Mihin vittuun sä oot menossa? Mä ajattelin tonne parturiin mennä. Vai parturiin vai? Niin. Kuule, anna sinne rahat tänne näin. Ei kun mun on pakko päästä parturiin, tää on kauhean pitkä. Vittu niitä ei parturiin tuulet, anna ne rahat tänne! Mä en ikinä päästä tällä mennä sinne parturiin. Äitikin valittaa, tää on ihan epäsiisti. Oh, tässä se on kyllä paras synttärilahja ikinä. No anna se sitten tänne saatan. Kato kun en anna. No vittu. Tänne se saatan ennen kuin mä hermostun. Anna kymppi. Kympinä saat. Siinä on sulle kymppi. Mun täytyy ykkänottua enää. Ei kipe. Muistatko sä saa mulle sen 8 000 velkaa? Voisinko sä yhtään maksaa takaisin sinne kymppi tai jotain? Pitäis päästä parturiin. Ei mulla yhtään rahaa. Sori. Niin kipe. Mä käyn testaan tota laitetta. Kattelee vähän miltä ämmät näyttää. Jaa. Voi jaa. Haista se vittu saatana homma! Mitä vittu saa leikit vittu homma? Rantala, joko ne päästi sut sieltä mielisairaalasta? Joo, ne päästi mut pois sieltä kyllä vaan, mutta ne pisti mun päähän sitten laitteen, että se antaa mulle aina aivoihin sähköiskuun, jos mä ajattelin jotain tuhmaa. Ahaa. Mitä tää nyt tarkoittaa? Joten minä toi kaikki pizza. 60 euroa, olkaa hyvä. Vittu, mä en maksa sulle penniäkäs tänä paskana. Niin! Jumalautas!
sinä Suomi saasta! Sinä maksa saatana tai minä räjäytän tämän koko saatana talo paskan! Jumalauta mun älä! Minä ostan minun pojalle rinnäkkikiväri! Se on hyvä! Perkele maksa! 60... Viekää tämä homo pois! Katsotaan miltä karakasi maistuu! Rantalalle, sulla on vähän iltalukemista. Sairaasta pääsin pois, niin mä kaivoin nenän kautta sen helvetin koneen pois mun päästä. Iso. Sitten mä oon näyttänyt teille, että mä oon ihan sikatuskissani. Mikäs vitun ruumis tuo meidän vessassa sitten on? Niin juu, se ruumis. Joo, kato kun mä löysin sen tuon ojan mutkasta. En mä tiedä, onko se onnettomuuden uhri tai joku. Juu, mä toin sen ruumin teidän vessaan sen jälkeen, kun mä leikkaan sieltä pään irti. Sitten heittelin verta vähän ympäri seiniä, pakenin itse ilmastointikanavaa pitkin pois ja... Se meni teihin ihan täydestä. Sä olet varmaan siivota ton ruumiin sitten pois tuota meidän paskahuusista. No kuules Kipe, mä yritin antaa sulle koiran paskaa lahjaksi, mutta kun se ei kelvannu, niin sä saat ton ruumi. Siitä saa meinaa ihan hyvät kyydit, kun pistää vähän uuniin lämpiä. Laista kerran voi koittaa.